Moi kaikille ja nyt on Sports and News Finland on tauolla aika paljonkin tässä nyt sitten tämän koronaviruksen vuoksi. Ja ettei paljon toimitus tee mitään oikein, että piti olla niinku noita junnujen näitä helsuhalleja kuomassa ja sitten tulikin tämä poikkeustila Suomessa voimaan. Ja nythän se laajeni sitten näihin, että urheiluhalleihinkaan ei pääse edes treenaamaankaan eikä mihinkään muuallekaan, että ulkona voi liikkua. Että ei yli 10 hengen ryhmiä tai niinku sitä isompia niinku ei saa olla. Ja tietysti omatoiminen reenaaminen, se on tosi niinku hyvin suositeltavaa. Ja itsekin tuossa tänään nyt oli sitten niinku noita ja mäkivetoja tuolla kaivopuistossa ja ihan 12-millisillä piikeillä. Se on niinku tosi hyvä tuommoista, niinku miten voi niinku reenata. Itse voi tehdä tosi paljon ja kuntopalloa, mitä mulla on kotona täällä kaiken näköistä, niin kuntopalloa ja käsipainoa ja mitä kaikkea muuta, kuminauhaa ja tämmösiä, että näitä pystyy tietenkin. Mutta enempää tästä, mutta siis niin kuin mitä toimitus todella tekee, mutta me ei nyt olla, mä teen tämän, laitan tämän YouTubeen tämän videon kyllä, mutta tämmöisen infona, mutta se, että me ei nyt sinne YouTubeen todellakaan tehdä, jos nyt tehdään jotain, se ainoastaan D-Live-kanavalle, joka sitten tallennetaan samaan aikaan koneelle, kuten OBS:n kautta onnistuu tosi hyvin D-Liveen. Tehdään suoria lähetyksiä. Se on tuonne D-Live-kanavalle. Ja sitten meillä niistä lähetyksistä tulee tietoa VK:ssa, Telegram, Discord. Sitten oli toi Kappi. Twitterissä on toi mun oma tili. Tän nettisivultakin ne pystyy seuraamaan aika hyvin. Mutta paras on melkein, että jos ottaa seurantaa vaikka ilmeisesti Facebookissa, meiltä löytyy Facebook-sivut löytyy ja tämmöiset sivut löytyy. Missä on sitten löytyy näitä, niin tässä nyt oli tämä viimeisin, nyt oli tämä uutinen. On näiden kautta pistää tilaukseen ja tai niinku seurantaan toi ja Twitterissä siis mun omalla nimellä Jyri Lehtonen. Täällä on niinku tää samat uutiset tulee tännekin. Pääsee nyt nettisivuillekin näistä kaikista sinne ja sitten on tämmönen kuin Kappi, joka on Twitterin vastine tännekin myös. Mä en tiedä, että moni ei varmaan ole Kapissa, mutta jos joku on, niin täältäkin pystyy seuraamaan myös noita. Täytyy perehtyä tuohon, että jos onko sillä D-Lives mahdollista ajastaa, kun mun mielestä siinä joku ajastusjuttu oli, mutta mä en ole varma, että toimiiko se, minkälainen systeemi se on. Sitten joo, ja sitten se Pitsute-kanavahan on tämmönen. Täällä on sitten semmosia videoita, mitkä on tekijänoikeudellaan niin kuin tekijänoikeus suojattua materiaalia. Tääkin video tässä periaatteessa on tekijänoikeus juttuja. Tässä on niinku maikkarin tämän materiaalia aika paljon, niin tää on se syy yksi, minkä takia nää emme YouTubeen nyt sitten tee, niin aika paljon lainataan, niin et se näillä taas on alustat, jossa ei, nämä ei ole kaupallisia alustoja, mihin nämä tehdään, niin se ei ole sillä lailla ongelma. Että siitä ei ainakaan tuommoista. Täällä ne pysyy. D-Livessähän ne säilyy 3 päivää niin kuin tämmöiselle normaalitilille. Tässä on D-Live-tili. Tämä on sitten tämä SCN-win. Nämä pääsee nettisivujen kautta myöskin, mutta esitellä, niin
täällä on sit kans nää löytyy sitten 3 päivääkin täällä on nyt sitten toi täällä vielä näkyy tää tiedän vielä huominen päivä varmaan tässä näkyy vielä tää kyseinen video löytyy täältä että sieltä niinku tää DailyV kyllä kannattais kyllä tilailla just että se on niinku musta tosi hyvä alusta että sinne niinku pikkuhiljaa tehdään menemistä tänne DailyVen kokonaan, mutta sitä kun ei voi tehdä kokon kerran rysäyksessä voi tehdä, että esimerkiksi tämmöiset infojutut ja tämmöiset uutisjutut, niin nämä siirtyy kokonaan sinne. Että tämmöiset isot ja pienet kisat, pieniä kisoja, niin musta tullaan niinku tänne, että suuria kisoja otetaan ainoastaan näille, otetaan tuolle, tehdään niinku restriimin tai restriimin kautta. Se menisi sitten YouTubeen, VK, Twitter ja sitten myös DailyV, mutta nämä on sitten isot kisat ja näissä täytyy tietenkin sitten meidän täytyy tallentaa se jotenkin, että se säilyy. Voidaan se tallenne, jälkitallenne tallentaa tuonne Bitsute-palvelimelle, jos ne taas säilyy. Että tämä vaatii, kun se DailyV, niin se vaatii niinku 2 tiliä sitten, että se on tämän Bitsute-tili myös, että pystyy, jos pelkästään, mulla on niitä niinku pari muutakin semmoista niinku henkilökohtainen yksi toinenkin kanava, niin DailyVessä, niin näillä täytyy olla Bitsute-kanavat sitten kun pelkästään se toiminta, että sinne jos nyt niinku haluaa että tehdä pelkästään, niin se vaatii tämän Bitsuten siinä. Ja siis mikä tässä niinku hienointahan täällä, että siellä ei ole sitä yläpeukuttamista ei ole, eikä tuota liputtamismahdollisuutta niinku on tuossa YouTubessa. Että tilanne mikä on nyt sitten Suomessa, mikä nyt on, että sille että ei saa mitään yksilitteisesti, että tälleen. Eihän tää niinku kivaa, ja sitten jokereillakin ne pelit loppu, ja KHL:ssä ollaan nyt sitten se viikon tauko laitettu, ja että ei tällä nyt saa, ja todellakin, että niitä tullaan nyt infomuodossa tekemään erilaisia, päivitellään tuossa tilannetta, kun tulee vähän enemmän kuullaan, niin urheilun puolelta kuullaan, niin varmasti kannattaa vähän isommat, sitten kun enemmän tulee, niin kannattaa tehdä sitten, kun sitten tehdä, niin tulee semmoinen, että jos tulee heti huomenna jotain uutta, niin se kannattaa ehkä odottaa sitten kunnolla, että mutta tosiaan DailyV kannattaa sinne tehdä sähköpostilla suoraan se tili. Silloin se on toi mobiilisovellus löytyy, sinne ei pysty tietenkään striimaamaan samalla lailla. Se vaatii semmoisen avainjutun, että sitä ei pakko teidän striimata, jos te ette osaa sitä, että se vaikka seuraatte vaan, niin voidaan, jos nähdään henkilökohtaisesti, voin sen, että sinne voisi joku haluaa välttämään sen striimausta oppia, että sen kyllä osaan neuvoa, jos joku haluaa. Mutta tietokone siinä on kyllä paras, jos ne haluaa ne jälkitallentaa, että se on tietysti että puhelimellakin onnistuu, mutta se vaatii semmoisen hyvän puhelimen, että siinä muistii tarpeeksi, että sen pystyy sitten tuon sekä sitten niin se yksi sovellus siihenkin, niin se on aika helpoin, se on tämän OBS Studion kautta tietokoneella. Joo, mutta tämä on tietopaketti tähän ja tieto nyt muuta ei oikein sitten oikein tälle tilanteelle saa, mutta tuossa niinku esitteli just näitä, mist löytyy ja moni ihmettelee mistä löytyy ja mikä on sitten se paikka ja näin niinku tuossa nyt sitten selkeästi ja vielä ehkä tuo nettisivu varmaan tuohon, pitäisikö sitä vielä tuohon vähän näyttää vähän kaikille. Tai no oikeastaan se. Mä voin laittaa nyt tuohon kuvaukseenkin laittaa sitten. Niin, mutta kiitos kaikille ja tilata noita kanavia sitten noista DailyV ja siellä tulee sitten tietoa noista, että mitä on tulossa. Kiitos kaikille.